sori! Voit sä oikein mun YSää kaupassa, sä oot 20 senttiä hakista. No en mä kyllä voi. Haista paska! Ihan sama, kuinka pelottava joku leffa väittää olevansa, niin se ei oo puoliakaan niin pelottava kuin joku random tuoli keskellä yötä. Jostain kumman syystä. Hei, sori, että mä pysäytin sun scrollaukseen, mut mulla on tosi tärkeetä asiaa. Toivottavasti sulla oli kiva päivä tänään. 911, what's your emergency? I'm dead! I think I'm dead! Oh, time's going by really, really, really slow and my heart's beating backwards! What makes you think your heart's beating backwards? Well, normally it goes goop-boop, and now it's going boop-goop! Are you having any other symptoms? I can see sounds! I can hear colors! I forgot how to shit! Sir, have you taken any illegal substances? No! I just ate a brownie that a drug addict gave me, but that ain't got nothing to do with my emergency! And what's your emergency, sir? I measured my butt crack 3 times, and it was longer each time! I'm splitting into 2 people! Ooh! There's like 17 more brownies on that plate. I'm gonna finish them off and call you back. Okei, siis mä tiedän, että pääsiäinen meni jo aikoi sitten, ja mä tiedän, että on tosi semmonen ei niin suosittu mielipide, mut mun mielestäni ne kaikki halvat suklaamunat on paljon parempia kuin kinderi. Ja melkein kaikille, jonka mä sanon tän, on ihan silleen hyvin hemmetti toi suklaa ihan kamalan makusta, mut en mä tiedä, mä vaan tykkään siitä enemmän kuin kinderistä. Ehkä se on vaan joku makuasia. Tai no, se on makuasia. Mut onks ketään, joka on ihan samaa mieltä mun kanssa, vai tykkääks kaikki vaan kinderistä enemmän kuin näistä halppissuklaamunista? Jos teillä on kissa, niin te ootte varmaan huomannut, että niiden kissan ruokapurkeissa, siis jossain niissä, lukee, että on ihan suussa sulavaa. Niin, mistä ne tietää se, että se on suussa sulavaa? Ajatelkaa, jos niinku siellä ruokatehtailla, niissä kissaruokatehtailla, siellä on oikeesti tyyppi, jonka työ on maistaa niitä, että onko se oikeesti suussa sulavaa ja hyvää. Et niinku sillä ei ole mitään muuta virkaa siellä, se vaan maistaa niitä silleen, joku aika mehevä maku tossa. Okei, siis viime videossa mä sanoin, että ajatelkaa, jos niinku siellä ruokatehtailla, niissä kissaruokatehtailla, siellä on oikeesti tyyppi, jonka työ on maistaa niitä, että onko se oikeesti suussa sulavaa ja hyvää. Ja sit kuulemma on semmonen ammatti, että sä maistelet kissan ruokaa. Ja mulla ei ollut hajuakaan. Niin heti mulla tuli mieleen se, että miksei tästä kerrot koulussa? Niinku onhan ammatti sekin. Ja jos joku ei tiedä, niinku mikä haluaa olla isona tai ei oikein tiedä vaihtoehtoja, niin voit aina popsia kissan ruokaa rahaa vastaan. What action changed the course of your life for the worst? I accidentally got my sister pregnant. Accidentally got my sister pregnant. Mitä Tästä on ollut vähän juttua ympäri TikTokia, että elokuvasta Punainen, se opettaja, on ehkä, tai ehkä jotain sukua tolle pahikselle, up kohti korkeuksia elokuvasta, koska se näyttää aika samalta, ja kattokaa mitä sen opettajan siellä luokan huoneessa on. Näyttääkö tutulta? On aina kahdenlaisia ihmisiä. Esim. Jos te syötte pizzaa, syöttekö te ne reunat myös vai jätättekö ne pois? Ja kans jos te syötte Pringlesejä, otatteko te se päällipaperin pois ihan kokonaan vai jätättekö te se siihen roikkumaan? Myös kans jos te vaihdatte vessapaperin siihen telineeseen, jos te edes käytätte sitä telinettä, jätättekö te sen vessapaperin pään siihen päälle vai sinne alle? Jos teillä on jotain muita tämmösiä esimerkkejä, että kumpi ihminen sinä olet, niin sanokaa kommenteissa, koska mä voisin tehdä...